Jälleen vuorossa tämmöinen tällä kertaa hyvin lyhyt kisavideo ääniraidallisena, koska tosiaan tässä on kaksi luokkaa vaan ja tämä on aika tiiviisti kuvattu, tässä ei ole mitään kahdesti ylimääräistä, mutta mennään sitten suoraan asiaan. Eli tosiaan tämä ensimmäinen luokka on metrikymppi lauantailta. Kuten huomaatte, niin hevonen jää vähän kaarteissa tuonne pohkeen taakse ja ristilaukalle tuolla ajoittain. Mutta sitten ne tuli väliin ihan hyvin hyppy. Esimerkiksi tuohon Okserille tuli ihan tosi kiva hyppy. Tämä oli tosiaan ensimmäiset hallikisat meillä ikinä. Mä olin tätä ennen hypännyt hallissa tasan kerran treeneissä ja sitten kerran kun koirat sitten tätä hevosta. Kuten huomaatte tuolla esimerkiksi nyt se jäi tuolla kaarteessa ristilaukkaan. Sitten mä sain vaihdettua sen tuossa ennen estettä, mutta sitten se tulee vähän vahvaksi tuossa välissä. Ja tämä oli aika nafti väli. Mä en saanut siihen oikein mahtua sitä askelta, niin sitten se otti tuosta tuon yhden puomin ihan kyllä omasta ratsastusvirheestä johtuen, ja sitten oli enää tämä viimeinen este jäljellä, koska puomi putosi, niin en valitettavasti päässyt sitten enää toiseen vaiheeseen, mikä ei kyllä haitannut. Tuossa oli tyyliarvostelu, ja vaikka mun mielestä tuo rata ei ollutkaan hyvä, niin silti me oltiin 7 siellä loppujen lopuksi, eli saatiin rusetti siitä luokasta. Ja sitten tämä toinen luokka oli sunnuntaina, tämäkin on metrikymppi, ja tämä oli aikaratsastusluokka, ja tämä rata oli ehkä vähän parempi. Mä aloitin taas vähän alitempossa, eli tonne ykköselle tuli vähän tuonne pieni hyppy, kun se tuli jotenkin hirveän semmoisessa niin kuin rytmittömässä laukessa. Sitten mä aloin saamaan vähän paremmin rytmistä kiinni, tuonne kolmoselle tulee hieno hyppy, vaikka se hyppääkin vähän oikealle. Aika paljon itse asiassa tämä hevonen hyppää tällä hetkellä oikealle, mutta se johtuu siitä, että mä oon itse niin kamalan vino, että mä itsekin oon tosi paljon paino oikealla. Tää väli on ihan jees, se olisi voinut ottaa tuon pidätteen vähän paremmin vastaan tuossa välissä, mutta minkäs teet. Sitten mä ratsastan huonosti tänne. Tuun tosi isossa laukassa sisään ja mun olisi pitänyt vaan jatkaa, mutta sen sijaan mä otin yhden askeleen tuohon väliin liikaa. Onneksi hevonen oli taas karppina ja pystyi tulemaan siitä pienemmästäkin askeleesta puhtaasti ton esteen numero 7. Sitten tää 8 oli sarja, jonka jälkeen alkoikin sitten toinen vaihe. Eli tässä pitäisi nyt ratsata sitten vähän aikaa. Mä en nyt ihan hirveästi halunnut ratsata aikaa sen takia, koska tää on kuitenkin suht nuori hevonen ja meillä ei ole vielä starttia kovin paljon alla. Toi kaare oli ehkä vähän huonosti ratsastettu multa, kun siinä vähän rytmi katosi, mutta minkäs teet? Taas tulee vähän isompi hyppy tonne ja sitten tuossa kaarteessa lähti taas rytmi pois. Siinä oli tosi pehmeä kaare, eli sitä piti oikeasti niinku ratsastaa varovasti, niin sitten toi hevonen oikein kääntynyt siinä, niin sitten tuli vähän tuommoinen epätasainen. Mutta nyt mä ratsastin toisella kerralla paremmin tämän toisen välin. Ja sitten oli vielä viimeinen sarja, tämä video loppui tosi nopeasti sen jälkeen, niin mä selitän tähän vielä, vaikka video ei enää näykään, mutta tosiaan oltiin loppujen lopuksi 5 ja saatiin siitäkin ruusuke sitten. Eli olin tosi tyytyväinen heppaa, vaikka oma ratsastus olikin vähän mitä nyt oli, mutta oli siellä hyviäkin pätkiä tällä kertaa.